Eikö me vieläkään äkeen niin jopa vittu? Ei. Näin sit vähän paska homma. Siinä on kaksi alueet vielä vissi. No varma. Vielä 3 minuuttia ainakin. En tiedä riittääkö tää oikeesti. Vähän veikkaa teillä enää riittää. Nyt se menee niinku, seuraavaksi se menee kiinni. Ei mene umpeen vähän tuu. Ei mene umpeen joo. Ei tää riitä. Ton jälkeen se menee kai umpeen. Joo ton jälkeen. Ei ehkä se panda asukeessa ois ollut, ehkä ois riittänyt. Mutta on small fry pitää, kun se antaa se oikeesti sen 20. Mm. Siis kyllä tämän pystyy tekemään. Mm. Ilman sitä. Loppukalat. Niin on vielä. Nyt on ihan vika. Onko? Meneekö semmoinen kiinni ja jäsen? On. Joo, mennään. Se on vika. Onko se tavika vai? Eli 50 minuuttia. Äi, sä oikeasti voit. Saatat voittaa. No saatako, mulla on vielä kaloja ihan pirusti vielä. Niin. Okay. Oliko siinä kaloja? Ei, mutta kyllä mä pärjään tänään. No katso, ei oo. Kyllä mä, joo. Nyt on ehkä. Juu, mä pärjään, mulla on vielä kuusi kalaa. 5 kalaa vielä jäljellä. Menee ihan just umpeen. Joo, ihan chillisti kerkeen. Nyt 10 sekkaa. Ai. No niin. Juu, ihan chillisti kerkeen. Ei tullut mikään tää. Joo, kerkeet. Helppo, mulla on vielä 2 kalaa. No ihan kerkeet. Chilliste. Kehenkeä äijät? Hyvä. Otaks back to back. Kokeillaan kaiken kerran. Jaksatteks te? Ei vittu. Vedetään. Helppoja voittoja! Ei pärjää enää pelissä, niin pakko ottaa helppoja voittoja. Voidaan mä yrittää.